niin, nyt aletaan olla jo niin pitkällä, että tässä on joulu. Ensimmäinen jouluateria nyt. Ihan tämä perusjuttu. Eli mulla jouluateriaan kuuluu Karjalan piirakat. Oho, kinkku on jäänyt pois. No, käydään kinkku hakemassa tuosta. Rosollia. Tuonne noin. Laitetaan rosollia. Ihan rosolin otan, ihan naturel, eli siihen en laita, moni laittaa siihen rosolliin vielä sitten kermavaahon, mutta minä en ole tavannut sillä tavalla tehdä kinkkua ja sitten tuosta kraavilohta. Näin rakentuu jouluateria. Numero 1 tälle joululle. Maistetaanpa siitä piirakkaa ja kraavisuolattua. Oikein on hyvä. Pikkusen Turun sinappia tuonne sivuun. Itse asiassa mikä tästä puuttuu on joululaulut. Eli niitä ei tässä nyt ole. Tiedätte kyllä syyt. Perunat on tällä kertaa valkosipuliperunat. Valkosipulikermaperunat ihan kaupan paketista. Ja laatikot on lanttulaatikko ja maksalaatikko. Maksalaatikko käy minun mielestä erittäin hyvin. Sitä ei moni ei maksalaatikkoa hyväksy joulupöytään, mutta minäpä se hyväksyn. Ai. Kynttilät. Olinpas minä toheella. Jätin kynttilät sytyttämättä. Tohelo ja torvelo. Katsokaa miten on hyväksi kasvanut jo tää hyvä sintti. Alkaa olla jo ihan näyttävän näköinen. Eikä tuo noita varsiakaan yhtään liikaa kasvatellut niin kuin se Keke eppäili. Eli vielä yhdellä kastelulla äitynyt varren kasvattajaksi. Yllättävän hyvä on muuten tämäkin kraavisuolattu lohi. Otin ihan rainbow valikoimista. 2,90 tuommoinen helekatin vähän tuossa on. Jouluksi on sitten ihan iso file.
tulee posti. Varoitti, että Kaavo. Mitenhän liian on posti päässyt nyt joka paikkaan kuleksimaan, kun aivan hirveen liukkaan. Siis ihan jäätiköllä on noin tietysti. Sivusteet kaikki aivan jäässä. Kävin tänään kävin jo tuossa kaupassa pyörähtämässä. Ja apteekissa ja asioilla tuossa kirkolla. Itse asiassa aika kirkollisilla asioilla kävinkin, mutta eipä niistä sen enempää. Erittäin myönteinen, positiivinen reissu. Tämä on tämmöistä, tämä yksinäisen joulu. Tässä ei tunne olevansa lähekkään niin yksinäinen, kun olette mukana täällä. Kiitoksia teille kaikille. Ettei ihan yksin tarvitse olla. Verran se muuten sopi tänään samanlaisen aterian. Vaikkakin oli tyttö vähän tehnyt tummiaan täällä sillä välin, kun olin kirkolla. Kato tähän pätkä tähän väliin siitä. Mitä on tapahtunut? Mitä on täällä tapahtunut? Tulepa tänne. Tänne. Tulepa tänne. Mikä tuo on? Mitä tuolla on? Veera. Mitä tuolla on? Kuka on tehnyt? Kuka on käynyt roskapussilla? Ootko ollut tuhmana? Eikö tästä ole ollut puhetta? Omalle sovulle. On niin ihmeen kiva kotiin tulla taas. Nämä on roskat kiinnostavia. Roskat on kiinnostavia. Nyt ei olekaan, milloinkahan on viimeksi pyöritellyt niitä roskia. En edes muista. Eikä nyttenkään itse asiassa kovinkaan pahasti. Oma sohva on makuuhuoneessa Veerolla, niin tiedä, se oli semmoisen puoli tuntia ja tuli kysymään sitten, että saapiko hän tulla. Antti, tule vaan. Tule vaan. Näin se ruokailu edistyy ja
hyvä ruoka. 5/5 joululounaalle ja toivottelen teille oikein mukavaa päivää 6 yötä jouluun. Nähdään huomenna.